Miksi otettiin Länsilinkki Almaa? No, meillä oli ne kaksi edellistä kokemusta näistä puhelinvaihteista. Oli isoilta operaattoreilta ja siltä pohjalta osattiin vähän vaatia tai tiedettiin, mitä tarvitaan siltä vaihteelta. Oli sopiva aika sitten katsella semmoinen yhteistyökumppani, joka on ehkä jonkun verran kiinnostunut meidänkin toiminnasta, että mitä me täällä tehdään ja kuinka ne pystyy palvelemaan meitä. Haluttiin sitten vähän semmoista ketterämpää, mutta kuitenkin toimivaa puhelinvaihdetta meille käyttöön, mikä sopii nimenomaan meille. Ja sitten löydettiin Länsilinkki siihen kumppaniksi. Meillähän nyt täällä Almassa on hyvinkin muuttuvat tarpeet näihin puhelinvaihteelle ja Länsilinkillä tiedettiin, mitä ne myy ja sieltä löytyi meille oikeat työkalut. Länsilinkin vaihdepalvelulla käytetään meillä siihen, että jos tulee puhelu, sen saa siitä näppärästi siirrettyä sille, ketä tavoitellaan toiseen paikkaan, ja jos tulee yhtäaikaisia puheluita, se menee sitten seuraavalle. Mä itse halusin, että mä pystyn hallinnoimaan sitä helposti. Välillä on esimerkiksi tilanne, että hotellilla ei pysty tai ehdi kukaan välttämättä vastaamaan, niin mä pystyn itse laittamaan helposti niin, että se on esimerkiksi suoraan mulle sitten. He saa nopeammin palvelua ja sitten ei tarvitse odottaa ja sujuvoittaa sitä palvelukokemusta. Suurin mikä oli, että me pystytään helposti näkemään, jos meillä on jäänyt vastaamatta joku puhelu. Osataan soittaa takaisin sitten. Meille voi olla, yksikin puhelu voi olla aika arvokas. Sähköpostissa voi jäädä vähän kylmäksi tavallaan se kontakti, että sitten puhelimella niin se on ehkä vähän semmoinen lämpimämpi kohtaaminen. Meidän kokemusten mukaan Länsilinkki sopii pienestä yrityksestä aika lailla isoonkin varmasti skaalautua, että löytyy meidänkin kokoiselle ihan muutaman liittymän vaihteelle sopiva ja järkevä ratkaisu. Muutokset, mitä ollaan haluttu, on saatu tehtyä ja kaikki on toiminut niin kuin on luvattukin. Meidänkin tulevaisuuden suunnitelmia ajatellen, niin tarvitaan tämmöistä joustavuutta siihen. Toiminut tosi hyvin sen kanssa, että ei mitään valittamista.